Tää olisi Pokemon Go hullu. Ja nyt mä teen semmosia 5 tapaa laskeutua. Mennään suoraan videosta, kun mä oon laskenut, mä näytän teille. No niin, nyt mä alan laskeutua ja katsotaan miten tää menee. Mulla on autopilotti päällä, niin mä otan sen pois nyt, että vähän tehoa lisää. Mulla on renkaat ulkona. Ja liian matalalla on ehkä. Eka tapa oli tässä. Te näette sen kohta videolta, kun mä oon luullut pois kiitoteat, niin sit mä näytän. Kuvasin vaan ensimmäisen tavan pariin. Ja mä laskeudun ihan tälleen normaalisti. Pretty Service Employer 190 on kyseessä. Se tunnus on tommonen. Ja niin ei tässä mitään. Mä kelaan sitä vähän. Ette näe, että mulla on tossa flapseja pikkusen esillä. Vähän tämmöstä huteroa. Täällä tulla. Ihan hyvin menee. Ainakin mun mielestä. Se jäi vähän pintoihin. Se pomppasi. Mutta ei tässä muuta. Seuraavakohan pari sen kun se tulee. Tää mun kännykkä nyt buggaa sen verran, että tää suostuu lopettaa tai keskeyttää tätä. Mä joudun tehdä alusta. Tätä tapaa ei kannata tehdä. Mä yritin mennä kentälle. Niinku 380 näin. Sitten se yhtäkkiä alkoi kääntymään. Kääntyi. Mä en tiedä miten se voi mennä veden päälle noin, että se ei uppoa. Niin tätä tapaa älkää kokeilko tai voi tätä. Mutta ei kannata. Ja 737 mä lennän seuraavan laskeutumisen. Seuraava kohtaus on kuvattu Sydneyn pääkentällä. Tai korjaan siis Australian. Näinkään ei kannata tehdä, mut hajos yksi takarengas meni rikki. Mä näytän miten se tapahtui. Tässä kun mä tulin, se kävi näin, kattokaas. Ihan hyvin tulee. Liian kovaa työns. Sitten se hajosi. Mennään seuraavaan kohtaan. Se on sitten 4. Okei, mä alan tekemään nyt seuraavaa kohtaa. Niin älä tee näin, kun oot laskeutumassa. Niin et osu kiitotielle. Sitten kiitotie tulee, sit sä oot niin matalalla, että sit sä vaan tiput. Tosta ei oo niinku videoa. Nytte. Näyttäväks, mutta älä tee niin.
vikakohta olisi, soi tuosta äskeisestä kohdasta, mä en saanut siitä, mutta vikakohta olisi hävittäjä F18, niin laskeutuminen. Älä tee näin. Ja alku meni ihan hyvin. Katsokaa tässä. On niin kuin vauhti yrittää jäljittää ja kääntyä. Älä tee noin. Moi! Se olisi sit moikka. Ja muistakaa tilata mut. Tykätä. Ja heippa!